Ja täällä sitten Bangkok ja justiin lähdettiin tuolta Nanalta Ratunamia kohti. Siinä on kans yksi aikamoinen ostospaikka tuo Amariini. Tässä nyt istutaan niin sanotusti ruuhkas. Amarin Plaza. Tuossa me on joskus käyty. Muistaakseni tuossa oli oikein hyvä olut paikka tuossa ulkopuolella. Tuohan on tuon Nanan alue tuossa vähän matkan päässä, missä se yksi kaveri, ei kun siis naamatuttu, oli kortteeria tuossa Nana-hotellissa ja siinä sitten rupateltiin toinenkin tovi ja kellon ollessa vähän yli 10, niin päätimme, että johonakin se on 12 ja otimme siinä pienet pullot Leoa. Joo, tässä oli tuota ruokamyyntiä tuota. Tyyppisempi, että nämä on niin jotenkin viimeisen päälle kliinisiä nämä ostokeskukset ja tietysti hinnatkin on sen mukaisia. Se on muuten jännä täällä tämä taksipolitiikka tuossa kun lähdettiin sieltä, niin tipi kysyi ensimmäiseltä taksilta, niin se ei lähtenyt ajamaan tuonne. Ja sehän on täällä sellainen laki, että periaatteessa, jos sen olisi halunnut niin kuin käräyttää sen kuski, niin se tarvitsee muuta ottaa valokuvaa autosta ja numerosta ja käräyttää poliisille. Nämä ei saa niin kuin tuota kieltäytyä lähtemästä, että kaikki, ketkä taksia ajaa, niin niiden pitäisi lähteä. Tämä kaveri ymmärsi sitten niin kuin tuota talouden päälle ja ilman muuta lähti. Normihinta. 49 batia, niin se tulee joku 150 suurin piirtein. Pii thamo koon vaa chai thanon khao baan muu baan, baan kue sai noi mai? Siinä on muuten Novotelin. Aika lähellä, eli pistä pillipussiin.